Pelaaminen ja leikkiminen on yksi vanhimmista sosiaalista kanssakäymisen muodoista. Silti, jos luet 4 tuntia päivässä, olet lukutoukka. Jos maalaat 4 tuntia päivässä, olet taiteilija. Mutta jos pelaat 4 tuntia, olet riippuvainen. Näin yksinkertaista ja mustavalkoista se ei kuitenkaan onneksi ole. Miksi sellainen inhokki on se, että tavallaan vedetään mutkat hirveän suoriksi? Se, että todetaan, että tämä pelaaminen on tällaista ja siihen liittyy tällaiset haitat. Ja sitten sanotaan ehkä vastapainoksi, että no mutta siitä kuitenkin oppii myös englantia. Että tavallaan se, että otetaan tämmöinen hirvittävän monimutkainen juttu, missä meillä on siis ihmisiä, meillä on niin kuin satoja tuhansia, meillä on miljoonia, ellei miljardeja pelaajia ympäri maailmaa, jotka pelaa tuhansia ja tuhansia erilaisia pelejä. Ja jokainen näistä pelaajista ja on yksilö. Se, miten niin kuin nämä yhdistyy, siis pelaaja ja peli ja se pelitilanne, niin se on aina niin kuin sellainen ainutlaatuinen tilanne. Ja sitten me samaan aikaan me kuitenkin koitetaan pakottaa sitkeästi tätä sellaiseen niin kuin johonkin tiettyyn muottiin ja löytää semmoinen sapluuna, joka sopisi niin kuin kaikille. Oli se sitten tuntimäärä tai jotkut sellaiset säännöt, joita kaikki voisi kaikkialla noudattaa, mutta se ei vaan toimi silleen. Pelaaminen ei ole siis yksinkertainen juttu. Meitä on aina pelottanut vieraat asiat, joista toiset innostuvat. Kuten pelaamisen kanssa, näin on ollut myös radion ja elokuvan kohdalla. Tietenkin sit peleihin on liittynyt ihan sieltä 70-80-luvulta lähtien kaikenlaista huolta ja paniikkia. Osittain nämä, mitä meillä on tänä päivänä, on sitten jatkoa sieltä ihan semmoista samaa historiallista kehityskaarta. Pelaamiseen liittyy omat riskinsä, mutta ne eivät ole mitenkään poikkeuksellisia muihin harrastuksiin verrattuina. Mutta että me voidaan ajatella sitä, että minkälaisia asioita esimerkiksi pelaaja itse siitä saa. Jos se pelaaminen on sellaista, että siitä saadaan kavereita, siitä saadaan onnistumisen kokemuksia, siitä saadaan hyvää fiilistä, se auttaa rentoutumaan, vähentää stressiä, niin silloin tietenkin näitä voidaan pitää selkeästi pelaamisen tämmöisenä hyvinä juttuina pelaajalle. Mutta sitten tietenkin samaan aikaan, jos meillä on tilanne, että pelaamisen takia vaikka kouluhommat kärsii tai muut, niin silloin me voidaan sanoa, että tältä osin se pelaaminen pitäisi ehkä niin kuin ottaa kontrolliin sit paremmin. Leikkiminen on meille luonnollinen luonteenpiirre, ollaan me sitten minkä ikäisiä tahansa. Ja uutta teknologiaa käytetään nopeasti leikkimiseen. Niin leikillisyyden vastakohta on ehkä masennus. Se, että me niin kuin kaikessa niin kuin toiminnassa leikillisyys tuottaa hyvinvointia ja sitä niin kuin mielihyvää ihmiselle. Ihminen on rakennettu sillä tavalla, että me niin kuin kaivataan leikkimistä ja nautitaan siitä niin kuin uuden tekemisestä. Ja psykologi Brian Sutton-Smith on sanonut, että pelaamisen vastakohta on masennus. Peleillä voi olla suuri merkitys ihmisen elämässä, joten pelaamista ei voi katsoa mustavalkoisesti. Mutta jotenkin just se, että me päästäisiin pois siitä, että se olisi semmoinen hyödyt ja haitat asettelu, vaan enemmänkin sitä, että semmoinen jotenkin mentäisiin vähän syvemmälle siihen kysymykseen, että mistä tässä on kenenkin kohdalla kyse. Eli osalla nuorista se saattaa olla heidän joko tärkein tai ainoa sosiaalinen yhteisö, mihin kuuluu. Jokaisen nuoren kaveripiiri ei välttämättä löydy samasta koulusta tai samasta kaupungista. Niissä yhteisöissä tosi usein on se, että ei ole välttämättä siis sosiaalisia tai fyysisiä rajoitteita samalla tavalla kuin voi sitten olla kasvokkain kohdatuissa tilanteissa. Eli osalla nuorista on erilaisia rajoitteita tai asioita, mitkä he näkevät rajoitteena itsellään. Ja sitten pelimaailma on usein vapaa näistä rajoitteista. Pelaaminenhän on niin kuin monelle näille nuorille ja aikuisillekin niin kuin voi olla sellainen niin kuin ainut positiivinen asia elämässä. Sekasin Gaming on Suomen mielenterveysseuran koordinoima hanke, jonka keskiössä ovat yhteisöllisyys ja yksinäisyyden vähentäminen. Et meidän Discord-serveriltä voi löytää ystäviä ja kavereita ihan samalla tavalla kuin, niin kuin näistä normaaleista muistakin yhteisöistä, monista yhteisöistä. Ja tarkoituksena on myöskin sen pelaamisen kautta se, että voidaan tavallaan nostaa niitä pelaamisen positiivisia puolia ehkä enemmän esille. Discordin ja Twitchin kautta Sekasin Gaming on tavoittanut helpommin avun tarpeessa olevat henkilöt, jotka eivät välttämättä itse osaisi tai uskaltaisi hakea apua. Sami Kieksi on myös ohjaamassa uutta dokumenttisarjaa, joka seuraa yhteiskunnan tukiverkon ulkopuolelle jääneiden nuorten elämää. Yhdistävä tekijä näillä kaikilla meidän sarjan päähenkilöillä on se tietokoneella pelaaminen. Ja se on niinku heille tosi tärkeetä. Ja koitetaan sitä pelimaailmaa myöskin tuoda sen kautta sit siinä sarjassa esille, että
millä tavalla se heille näyttäytyy ja minkälaisia ihmisiä nämä henkilöt on. Kaikilla näillä sarjan päähenkilöillä se pelaaminen on se positiivinen asia siinä elämässä. Peleihin liittyy paljon muutakin kuin pelkästään pelaaminen. Kuka tahansa voi aloittaa myös pelin rakentamisen. Pelijamit on semmoinen usein viikonlopun mittainen tapahtuma, jossa tehdään peli ikään kuin alusta loppuun asti. Tai usein on semmoisia peliprototyyppejä, että siinä on vaikka yksi leveli siitä pelistä. Ja ne on usein 48 tuntia viikonlopun mittaisia. Sinne tullaan perjantaina, on joku teema, ryhmäydytään ja sunnuntaina on jotain, mitä pystyy pelata. Siitä ihmiset yleensä sanoo, että on mukava nähdä samankaltaisia ihmisiä ja tehdä yhdessä. Se on se niin suuri juttu. Ja sitten tietysti joka ikinen kerta oppii jotain uutta tai saa uusia ideoita. Oulussa ja Tampereella toteutettu Pelifarmi on valmennusohjelma nuorille pelialasta kiinnostuneille. Huiminta tässä Pelifarmissa on tulokset. Kaksi kolmasosaa meillä kävijöistä niin lähti sitten jatkamaan joko niin kuin töihin, harjoitteluun tai opiskelemaan. Et siihen meni niin kuin suuri osa ja se on aika kovia lukuja siinä. Ja sitten loput oikeastaan, niin semmoinen merkittävä on, niin ainoastaan 12% meiltä niin palasi työttömäksi työnhakijaksi. Se oli yksi ehkä avainasia, se ratkaisu, mikä me tehtiin siinä, kun me suunniteltiin sisältöä ja sitä resurssia, oli se, että me sidottiin siihen molemmissa kaupungeissa myös yksi ihminen sieltä nuorisotyön puolelta, joka päivittäin oli sen ryhmän kanssa ja teki vähän semmoista yksilövalmentajan työtä ja ryhmäohjaustyötä siellä sisällä. Pikkusen eri vinkkelistä kuin sitten se kova niin kuin pelialan substanssiopetus, mikä tulee sitten joko yrityspuolelta tai oppilaitospuolelta tulee, niin se loi vähän vastapainoa siihen ja mä luulen, että se aika vahvasti näkyy noissa meidän tuloksissa, että kun siellä on sitten mietitty yhdessä sen nuorisopuolen työntekijän kanssa myös niitä jatkopolkuja ja suuntautumisia sieltä, niin sen takia nuo luvut on aika kovia. Sekä sitten mennään enemmän tuonne niin kuin tavallaan sosiaalisten kontaktien puolelle, niin kyllähän niin kuin lähes poikkeuksetta niin kaikki nuoret mainitsee sen, että täältä on tullut uusia kavereita. Ja on ehkä se ensimmäinen paikka, missä tuntuu siltä kotosalta ja saa olla oma itsensä. Meille tuli, niin kuin tuossa sanoin, että tuli sieltä työttömänä työnhakijana, mutta tuli myös muunlaisella taustalla. Esimerkiksi niin kuin oli jo toistaiseksi kirjoitettu sairaslomaa ja tuli meille kokeilemaan, että olisiko tässä juttu. Ja sieltä sitten tilanne muuttui ja parani niin paljon, että meidän valmennuksen jälkeen niin sitten lääkärin kanssa oltiin yhteyksissä ja päätettiin, että sairaslomaa toistaiseksi nyt lopetetaan ja siirtyy työttömäksi työnhakijaksi ja kuntouttavan kautta sitten kohti työelämää.